Orjens. Sitten kun alkaa tuntumaan sille, että perhon sidotaan siinä vaiheessa, että mikä ei tunnu millekään, niin sitten voi kokeilla seuraavaa vaihetta. Eli missäs nyt mennään? Eli sitten on nämä levysiipiset klassiset lohiperhot, jotka on vaikeimpia perhoja, mitä nyt on. Mahdollista niin. Eli tulkoon. Eli senkin takia mä keskityin pelkästään tähän reseptiosioon ja toimin tälleen niin kuin assistenttina ja sä voit hoitaa sitten ton sitomisen, niin voidaan saadakin jonkunnäköinen perho aikaiseksi. Eli mitä tässä nyt on tapahtunut? Me ollaan pikkusen pohjustettu tätä. Joo, mä en niinkään pikkusen, eli mä oon tehnyt sinne pyrstöosan ja peräosan kokonaan valmiiksi, että siellä on putti. Sitten mikä klassisessa lohiperhossa on hyvin tärkeää, niin on toi alusrunko, koska toi päällirunko tulee aika lailla samanmalliseksi kuin toi alusrunko. Eli siihen mä oon satsannut, eli kun näet, niin siitä tulee kans vaan tuolla sikarimallinen tosta alusrungosta. Joo, ja sä sitä muotoa haita aika pitkään, että joo. Se on ilmeisesti tosiaankin tärkeä juttu tässä. Joo, no varsinkin silloin, jos tulee pelkästään silkistä runko, niin joka aina, mitä teet alusrungossa virheen, niin näkyy siinä päällirungossa. Joo. No meillä on vähän karva runko tähän pitkälle, niin, tai aloitetaan silkillä, mutta se muuttuu karvarungoksi, niin se on vähän helpommin käsitellä. Mikäs tää nyt tää meidän perho oikein oli? Tää on semmonen nimeltä kuin McIntyre, eli McIntyre. Okei, onko tälle joku tiukka historia? Ei, mä en itse asiassa tunne tää skottiperho nimestä päätellen. En ole kalastanut itse juuri tällä perholla, mutta on älyttömän mun mielestä yksi hienoimmista klassisista sitten valmiina, mitä on. Mä tykkään sitä ottaa perhoa, vaikka harvemmin tällaisella kalasteltua tulee. Eli mä aloitan sit ottaa perään silkistä tai runkoon, niin mä käytän aina edestakaisin. Tää nyt ei ihan mikä tahansa silkkikääri tai luonnon silkki, mistä sitä tehdään. Tää on neliosainen tää runko, niin tässä pitää osata jaotella se, että tästä voi ihan kylmästi laskettaa, niin käyttää sitä saksimittaa. Suurin piirtein 4 kertaa, sitten jättää vielä häkilöille oman pätkänsä. Tämän aikaa kun näin klassisiin sidottiin, niin ei tunnettu vielä tekniikkaa, millä pystytään tekemään tuo lenkki tonne. Nyt huomasin, että näissä modernimmissa pystytään totta kai tuo koukun silmät taivutetaan tolleen. Niin näistä ei silloin vielä tiedetty sitä tekniikkaa, mitä se tehdään. Niin käytettiin kutista. Eli samasta, mistä tehdään noin squash-mailan jänteet. Ja, niin tehdään myöskin tuo lenkki tuonne pää. Se on vaan siis lenkki sidottu suoraan tuohon koukkuun. Se on yllättävän kestävä. Ja nyt kun mä siinä otan runkoon, niin se tulee todella hilpeä värin. Niin vähän klassisesti lähdetään aina sen toisen kierteen kohdalta. Eli näin kun se lasketaan 1 ja 2, niin tästä kohti lähtee seuraava. Niin, häkilä. Ja suurin piirtein toisen kierroksen kohdalta lähtee häkilä. Niin sen otetaan. Ja näissä ilmeisesti aika tarkkoja nämä reseptit, näistä ei lipsuta. No joo, no ei nyt siitä, että jos aloitteleva harrasti joutuu väkisinkin vähän. Kun materiaalit ei ole vielä niin viimeisen päälle kunnossa, niin niistä joutuu vähän tinkimäänkin. Ja ilmeisesti aika hintaviakin tietysti. Joo, kyllä on. Tämä on aika kallis laje sitten, kun siirtyy tänne. Kun sitä materiaalia tarvii niin paljon, ettei ne nyt yksittäiset mitään omaisuuksia, mutta sitä tarvii niin paljon, että saa sen sille tasolle, että pystyy sitomaan semmoisen perhon kuin haluaa. No niin, mä vähän kattelin tuossa, kun tätä reseptiä luin, niin alkaa olla semmoinen A4 noita matkuja, niin kyllä se. Eli tämä mä kiinnitän tuonne päälle. Joo. Sitten siinä oli muistaakseni, jos pitäisi katsoa sitä reseptiä, niin kumpi oli ennen, oli oranssi vai aika punainen? Siinä 3 kierrosta oranssia ja sitten sen oranssiakin oli vissiin punaista. Ja sitten oli uudestaan oranssia ja sitten sininen. Joo, vielä tumman oranssia sen jälkeen. No. Jos nyt oikein hipistellään. Mä kyllä paikkaan, jos sä mukaat. Hyvä.
No niin sit mä lähden duppaan. Tää voitais tehdä myöskin semmosen duppauslenkillä. On sit tullut sellanen tosi tuuhe ja pöyhe. Tehdään vähän tämmönen hillitömpi versio. Sulla on ilmeisesti sitontavuosia aika hyvin takana, kun tää käy aika kivuttomasti. No 16 vuotiaana aloin sit oppeerhoja. Ihan taimen perhoista ja tommosista liikkeelle. Eli peruskalastusperhoista, mutta ollaan menty sitten jo vähän taideteoksiin. No joo, kyllä ton taiteen puolellahan tää jo menee, ettei no joskus tulee semmoinen, että jos on ihan vaikka kauden avaus kalastusreissu, niin silloin saattaa avata sen ja julkistaa sen kautta, niin avata sen jollain hienommalla perholla. Okei. Tälleen näin niin kuin henkilökohtaisesti ajattelisin, että kun mä tommosen luomuksen nakkaisin ekalla heitellä takaralla puuhun, niin se olisi kaos, olisi aika hyvin niin kuin pilalla. Semmoitakin kannattaakin rullaa lähettää speheitolle, ettei heitä takaheittoon. Silloin selviää. Siltäkin niin. Mieli pahalta. Sitten on se vaalean sinistä. Perhosenota kilpailu on lähinnä aina on kahdenlaisia. Reaaliaikaisia tai sitten on postikilpailu. Esimerkiksi Kanadassa on aina joka vuosi laivamestaruuskilpailut. Sillä lähdetään perhoja. Sitten arvosteltavaksi, niin se on aina joku teema sitten, miten niitä sidotaan. Joo. No niin, runko olisi siinä. Niin, nyt mä saan rungon, sit mä pyöritän ja normaalisti kierteen siihen. Ja tää kierre olisi hyvä vähän myötäänä näitä väriraitoja, mutta sitten nyt aina ihan se lopputuloksesta näin juurikaan, vaikkei se ihan mene. Joo, aika ärtsit kontrastierot on näissä. Joo, kiitos. Ja sit mä kierrän tän vaan ihan normaalisti sinne perään. Tästä tulee aika räikeän näköinen perho. Suomalaisilla ilmeisesti on ollut aika hyvä sijoitus aina noissa skapoissa. Joo, kyllä joka vuosi joku suomalainen voittaa maailmanmestaruuden. Olisikohan niitä jo Suomessa, niin kymmenkunta ainakin. En ole laskenut. Ja joka vuosi on. Suomessa harrastaa aika paljon. Meillä on niin kuin, aika pitkät perinteet sen kilpaperhon sidonnalla. Mites toi sun oma henkkohtainen menestys kisoissa? No mä olen kolme kertaa ollut maailmanmestaruus bronssilla ja sit mä oon kerran voittanut. Ja sitten mä olen päässyt semmoiseen kuin Master Tire, eli se on vähän niin kuin Hall of Fame. Eli sitten kun voitat tarpeeksi, niin sitten ei saa enää osallistua. Okei. Eli sut on blokattu pois kisoista. Joo. Ja sitten SM-kultia mulla on 2 suomestaruutta. Ja sitten on jotain bronssimitalleja. Ja tuon jälkeen, kun on saatu tuo runkohäkilä, niin tähän tulee... Tarkastetaan. Muistaakseni sininen etuhäkilä. Joo. Ja mustaa. No. Ja tätä ihan pari kierrosta. No niin, siinä alkaa olla häkilöt aika hyvin paikallaan. Seuraavan kerran jatketaan. Morjes!